Terve. Olen Heikki Koskinen. Työskentelen suunnittelijana Luonnonvarakeskuksen Tervon kalanviljelylaitoksella. Tälle laitokselle on keskitetty kirjolohen ja siian valintajalostusohjelmat, joita kehitetään tiiviissä yhteistyössä Luonnonvarakeskuksen Jokioisten toimipaikassa työskentelevien eläinjalostusgenetikkojen kanssa. Toimintamme päämäärä on tuottaa kalanviljelijöille entistä paremmin elinkeinon tarpeita vastaavaa kalamateriaalia. Onkin arvioitu, että jopa yli 80% Suomessa kotimaisena myytävästä kirjolohesta on peräisin tästä valintajalostusohjelmasta. Parannetun kalamateriaalin lisäksi tuotamme elinkeinon kilpailukykyä edistävää tutkimusta ja sen johdosta syntyviä käytännön sovelluksia. Yksi viime aikoina kehitetyistä sovelluksista on kustannustehokas työkalu, jonka avulla kalanviljelijä kykenee tunnistamaan altaan äärellä emokaloistaan parhaimmat ja hallitsemaan jälkeläisten sukulaistumista hedelmöitysten yhteydessä. Valintatyökalun kehitystyön tueksi Pohjois-Savon ELY-keskus myönsi avustusta Euroopan kalatalousrahastosta. Valinta- ja sukulaisuuden hallintatyökalun päätelaitteena toimii oululaisen elektroniikkayritys Vatius Micro Oy:n haastaviin käyttöympäristöihin kehittämä kämmentietokone. Vatius Micron tiimi vastasi laitteen teknisestä toteutuksesta ja ohjelmoinnista. Katsotaanpa tarkemmin, miten laite toimii. Kalanviljelyssä emokaloiksi pyritään valitsemaan kunkin tuottajan tavoitteiden kannalta parhaat kalat. Poikasvaiheessa kalamäärän ollessa sangen suuri, parhaiten kasvaneet yksilöt erotellaan yleensä mekaanisen lajittelun avulla. Lajittelu voidaan tehdä useaan kertaan kalan varhaiskasvatuksen aikana. Tällä tavoin saadaan rajattua kalamäärä siihen kokoon, että emokalakandidaattien yksilöllisempi tarkastelu ja siten myös valinta on mahdollista. Tässä hankkeessa kehitettiin valintatyökalu, jonka avulla mitataan, tunnistetaan ja valitaan emokalakandidaattien käsittelyn yhteydessä parhaimmat periyttäjät tehokkaalla tavalla. Järjestelmä on toteutettu siten, että emokaloja voidaan valita yhden tai usean ominaisuuden perusteella samanaikaisesti ja lisäksi vielä ominaisuuksia halutulla tavalla painottaen. Ominaisuudet voivat olla esimerkiksi kasvu 70% painotuksella ja 30% painotuksella lihaksen rasvapitoisuus elävästä kalasta mittarilla määritettynä. Valinta alustetaan mittaamalla valintaperusteena olevien ominaisuuksien arvot otoksesta kaloja. Valinnan aikana järjestelmä ilmoittaa tätä taustatietoa hyödyntäen kunkin läpikäytävän kalan kohdalla, kuuluuko se parhaimmiston joukkoon. Valintatyökalulla voidaan siis kertakäsittelyllä tunnistaa ja lajitella erilleen halutun tai haluttujen ominaisuuksien suhteen parhaat kalat emoiksi. Valinnan voimakkuuden voi lisäksi säätää, jolloin valitukseen tulee juuri haluttu osuus parven parhaimmista kaloista. Kalanviljelyssä pelkkä emojen hyvyys ei vielä riitä. Sillä on oleellisen tärkeää tuottaa poikasia vanhemmista, jotka eivät ole sukua keskenään. Sukulaisuuden hallinta on tuotettavien poikasten laadun kannalta oleellisen tärkeää, koska sukusiitoksesta aiheutuvat ongelmat voidaan välttää. Perimän monimuotoisuuden hallinta lisäksi mahdollistaa sukupolvesta toiseen jatkuvan emokalaston parantamisen valinnan avulla. Emokalaparven yksilöiden väliset sukulaisuussuhteet voidaan selvittää laboratoriossa tehtävän DNA-analyysin avulla. Tätä varten kaloista otetaan kudospala, esimerkiksi pikkurillin kynnen kokoinen pala evän päästä. Näytteenoton yhteydessä kalat myös merkataan yksilöllisesti, jotta myöhemmin tiedetään, mistä kalasta mikin näyte on otettu. Merkintätapoja on monia, mutta yksi parhaimmista on niin sanottu PIT-merkintä, jossa kalan ihon alle asennetaan neulalla elektronisesti luettava mikrosiru. Analyysituloksen perusteella emokalaparvi voidaan ryhmitellä sukupuuksi, jonka avulla hedelmöityksissä voidaan välttää sukusiitos ja hallita tuotettavien poikasten sukulaistuminen. DNA-sukupuuhun pohjautuvan jalostusmenetelmä on tähän saakka ollut vain harvojen ulottuvilla, mutta nyt kehitetty jalostustyökalu tarjoaa kustannustehokkaan mahdollisuuden kalankasvattajille, jotka haluavat hyödyntää toiminnassaan piirteitä valintajalostusohjelmasta
Valintatyökalu ilmoittaa hedelmöitystilanteessa, jos esimerkiksi lypsetyn mätierän hedelmöityksiin tarjolla oleva koiras on läheistä sukua. Lisäksi järjestelmää käytettäessä tarkkaillaan reaaliaikaisesti, kuinka jokainen uusi mätierä vaikuttaa tuotettavan poikasparven sukulaistumiseen. Työkalun avulla voidaan siis räätälöidä, mitä parhain poikasmateriaali istutuksiin, jatkokasvatukseen tai emokalastoksi. Tämän valintatyökalun avulla valintajalostusmenetelmät saadaan emokalastojen ylläpitäjien ulottuville. Valintajalostusmenetelmin parannettu kalamateriaali puolestaan nostaa kalanviljelyelinkeinon kilpailukykyä. Toinen tärkeä käyttötarkoitus on parantaa perinnöllisen monimuotoisuuden ylläpitomahdollisuuksia uhanalaisten luonnonkalakantojen säilytysviljelyssä.